No niin, Jumalan rauhaa Kristuksessa Jeesuksessa teille kaikille. Tässä jälleen kolme laulua ja aloitellaan tällä. Mä tahdon pysyä sun rakkaudessasi. Mä tahdon aina olla kanssasi ja kuulla äänesi ja nähdä kasvosi ja tuntea sun läsnäolosi. Mä rakastan sua koko sydämestäni. Sä olet taivaasta mun ystäväni. Sä pelastit mun pimeydestä maailman ja kutsuit minut luokse Jumalaan. Mä olen rakastettu valtakunnassasi. Mut puettiin valkoisiin vaatteisiin. On ihmeellistä olla rakkaudessasi. Sun morsiameksi minut kihlattiin. Tää on kuin unta. Sen rakkaudesta Jumalani sain, on sydämessäni Jeesus rakkahani. Mä onnellinen olen toiveessain. Tästä tulee mieleen se, että jos niin kuin pelastukseen kuuluu se, että ollaan Jeesuksen morsiamia ja niin sanotusti kihloissa hänen kanssaan ja hän on meidän rakkaamme. Ja tulee mieleen sekin, kun me monet olemme vuosikymmeniä rakastaneet Jeesusta ja olleet hyvin paljon siinä ensirakkaudessakin, niin kyllä se on niin kuin siinä sitten liitto tullut Jeesuksen kanssa, kun se rakkaus on tullut niin kuin voimakkaaksi Jumalaa Jeesusta kohtaan, ihmisiä kohtaan myös, että sillä tavalla. Joo, sitten mennään seuraavaan. Onnellinen onnessasi. Olet lapsi suloinen. Kauneuttasi. Rakkauttasi sydämessäin suojelen. Puhdas on sun sydämesi. Jeesukselta sait sen. Jumalasta sun henkesi autuas taivallinen. Aurinkoa silmissäsi. Sini taivas heijastaa avoimuutta. Käsissäsi ystäväne koskettaa. Olet unta Jumalasi. Luojallesi avaudu. Enkeli kanssasi
sen kun rakastut. No tässä on tämmönen laulu, joka sopii hyvin lapselle laulettavaksi. Joo, ja sitten vielä tuo Mikan runo vielä sävelsin. Se on kiva, kun Mikalla on vähän nämä runot erilaisia kuin mun lauluni, niin se rikastuttaa näitä lauluja ja tätä, joo. Aivan valtavasti aina sinua Jeesus rakastaa ja sinulle rakkautta Jeesus aina lahjoittaa. Sinun onnesi on aina olla Jumalaa lähellä. Ja sinä olet aina Jumalalle tärkeä. Sinun tähden Jeesus kerran kuoli. Jumalan lapseksi. Jeesuksen verellä Jumala herätti poikansa elämään aina kanssasi. Ja joo, mitähän tässä nyt moni, kaikki tämä, osaako tähän mitään sanoa, mutta eihän sitä aina tarvitse sanoa, mutta otetaan nyt joku Raamatun kohta. No hän on lunastanut meidät verellään todella ja ostanut meidät lapsikseen, niin kuin tässä laulussa sanotaan, ja me olemme Jumalan lapsia, olemme tulleet toisen omaksi, siis Jumalan omiksi, ennen me olimme Saatanan omia ja nyt me olemme Jumalan omia, Jumalan lapsia ja meidät on todella uudesti, me olemme uudesti syntyneet. Jumalan henki on meidät uudesti synnyttänyt Jumalan lapsiksi ja mulle tuli mieleen tässä, kun olin tässä viime kokouksessa, kun olin, mä ajattelin, että pitäisi jokaiselle sanoa, että nyt jokainen menee tuohon tuonne mikrofonin eteen ja sanoo, että minä olen uudesti syntynyt Jumalan lapsi, että me todella ja minun sydämessäni asuu Jeesus, ja minä olen ottanut vastaan Jeesuksen, Jumalan pojan ja pyhän hengen, että sillä tavalla henkilökohtainen suhde ja rakkaus Jeesukseen, että minäkin jo ensimmäisen kerran annoin elämäni Jeesukselle, siitä on varmasti yli 30 vuotta reilusti, ja sitten tietysti välillä lankesi ja sitten uudistuin, mutta noin 30 vuotta on palvellut nyt Jumalaa aika aktiivisesti sillä tavalla ja lauluin ja muitakin tehtäviä on ollut paljon, että kunnia Jumalalle, että hän armossaan on niin kuin armossaan ollut minunkin kanssa. Sanotaan nyt vielä, että Jumalan armosta olen se mikä olen, eikä hänen armonsa ole ollut minua kohtaan turha. Ja sitten Paavali vielä sanoi, vaan enemmän kuin he kaikki olen minä työtä tehnyt, en minä vaan Jumalan armo, joka on minun kanssani. Että meidänkin kanssamme on Jumalan armo ja siinä me voimme työtä tehdä, palvella Jumalaa ja ihmisiä rakastaa ja tehdä kaiken rakastavin mieliin. Ja kun on sydän täynnä rakkautta, niin ei voi muuta kuin rakastaa ihmisiä. Ja sanotaan vielä yksi Raamatun kohta, että yhdestä käännöksestä, että älkää lakatko koskaan rakastamasta ihmisiä, että säilyttäisitte toivon varmuuden loppuun asti. Kunnia Jumalalle. Aamen.